Tämä setti tulee myös, kuulkaa, Rude Femmeltä, tai no Toppi on Mossin, mutta siis tämä blazeri ja housut. Elois ja olikohan se Otelia tämän housun nimi. Aivan mieletön blazeri housuyhdistelmä. Tämä oli Miialla päällä silloin, kun hän tuli esittelemään mulle mallistoa ja mähän rakastuin tähän heti. Ja nyt kun sain vielä tämän MK, mikä oli meikäläisen koko päälle, niin siis tajuan kuinka todella hyvin istuvasta blazerista on kyse plus housuista. Elikkä blazerissa on tämmöiset mattakultaiset napit. Ne on niinku se yksi juttu, mutta sitten tämä malli on myös toinen. Todella kauniisti istuva ja laatu joustava. Aivan mieletön. Avataan tämä takki vielä, niin varmaan sitä useammin pitää tälleen auki, niin toimii, koska tämä on tavallaan niin kuin yksi rivi napituksella. Että sanoisin, no silleen puolitoista ehkä, ei 2 riviä, mutta joo. Mutta toimii tosi hyvin siis avonaisena. 2 rivin napitukset usein saattaa olla liian leveitä, mutta tässä on tämä Siro-malli joka tapauksessa. Laatu ompi, sitä mä en tiedä saako videon kautta näkyville, mutta se on tämmönen vähän eläväpintainen tämä matsku. Semmoinen vähän vahvempaa laatua. Tää on niin kuin, tässä on vähän semmoista ihanaa raskautta, ylellisyyttä tässä takissa. Ja housut. Nämä tulee kuulkaas ihanasti ylös. Tässä on kivat laskukset. Pystytaskut, ne on nyt kiinni, eli en voi näyttää kuin rennot, ne on sitten kädet taskussa, mutta siis jo taskut löytyy. Takana oliko siellä jotain pientä feikkitaskua, joo, tuomassa vähän jujua sinne. Tää on nyt tää lyhyempi pituus, eli tästä housusta on 2 pituutta, mikä on todella tervetullutta. Meikäläinen 164 senttinen, niin silloin se jää tämmöiseksi niokka-pituiseksi. Nyt en muista, tai siis itse asiassa en ole vielä mitannut näitä tässä kohtaa, kun teen tätä videota. Sitten kun jaan tämän, niin silloin siellä on ne mitat verkossa. Niin en tiedä kuinka paljon pitempi se pitkä on, mutta niin se selviää sitten. Hinta 179 on takki ja 109 on housut, jos oikein nyt muistin. Oikein kivan hintaset vielä tällaiselle laadukkaalle systeemille. Yes. Sitten kun laittaa loaferia, missä on vähän kultaista kettinkiä, niin tulee kyllä tosi tyylikäs asu, jonka kanssa voi mennä juhlaan. Mutta sitten jos olet vähän fiinimmässä työssä, niin todella super ihana. Ja alla hei, mulla oli tosiaan Mossin tää silkkitoppi. Mun mielestä tätä väriä taisi olla vielä jäljellä. En muista värin nimeä, mutta tää on tämmönen kauniin kullan ruskea. Näin. Aika ihana.